syystä. Thank you.
virhetekijänä. Numero 23, Jyri Loreinen. Se on Jyri ensimmäinen puheenvuoro tänne viittaa tilanteessa virheen ja passittaa Joni Pohjoisen heittämään kahta vapaa heittoa. Mä tulostan 4 päivää. Sami Tahvanainen, 2 pistettä. Voi lukea myös tilanteen.
askel rike. Kyllä ne vielä tämän päätulajan. Sami Tahvanainen 2 pistettä. Sami ja rikotaan viiden tekijänä Henry Boyd. Ja bonus heitto jääkön päälle. Huima Henry Boyd ottaa virheen. Se on Henkan toinen henkilökohtainen virhe. Ja Huiman kolmas joukkuevirhe. Heti perään tulee Huiman aikaisin. Vaihtoehtoisa.
Thank you.
6 Huimalle. Everybody,
ohi. Kaikki tässä kuista palloa. Se voi osoittaa huimavaihto pitkin suuntaan, niin pallo jää Äänekosken Huimalle. Okay.
sisään. Tilanne 6.5. 6.9. Thank you.
10 lähikattuneen ohi. Thank you.
kaikkea, koska huimapojat taistelivat ja pääsivät huikean hyvää peliä suuren osan pelistä, mutta näin se joskus urheilussa on. Alun yleisö palkitsevat tänään myös parhaan pelaajat, joten pyydämme joukkueita järjestäytymään. Joukkueista Helsingin NMKY erittäin selkeästi raadin ykkösnimi, huikean peli pelannut numero 4 Sami Tahvanainen. Kotijoukkueen Huimasta tänään parhaan pelaajan palkinnon saa Joni Pohjonen. Hieno peli ja toivottavasti bussissa on Huima vuonna armeijan armaisiin saat pidettyä kropan kunnossa myös armeijassa. Arvoisa yleisö, kiitoksia kovasti. Hienosti kannustus.